ajattelin, että tää onko hautajaisessa vai me. Jaha. Se on ihan säkki koko äijä. Oikein tiedä. Joo. La habibi, yalla nissini. Salamu alaikum. Millä susta tuntuu, kun kaikki meidän koulun tytöt on ihastunut sua? Millä susta tuntuu kohti meidän aamu? Nyt ollaan sitten. Riittää nyt joku. Eli. Mä tiedän, enkä se. Mitä mieltä sä oot nuoreiden päihteiden käytöstä? Mikä on tällä hetkellä opehuoneen kuumin juoru? Mitä mun lampaille puhuu? Mikä on parasta tämän vuoden ateissa? Mukava porukka, hyvä meininki. Kerro vähän itsestäsi. Mun nimi on Minna ja mä opetan ranskaa ja ruotsia täällä Huosaaren lukiossa. Voi itku. Joo. No, mitäs pizzaa sä yleensä tilaat ja mistä? En mä puhunut yksityisasioista. Okei, saa joo. Okei. No mitä mieltä sä oot tästä nuorten päihteiden käytöstä? Ootko rikkonut lakia tällä viikolla? Kyllä, mielestäni. Entäs mites tää sun oma päihteiden käyttö? Se on hallinnassa. No, mä oon Kaili ja mä opetan asikoulussa ja äitikään. Paljon äsken tuntee yhdellä sanalla. Eläintavalla. Mitä rajoitteet saa aikaan sinussa? Iloa ja semmoista inspiraatiota, että voi tehdä, että maailma ei ole niin vakavaa ja saa kokea elämänsä ja Okei, ootteko valmiita? Säännöt ymmärretty? Hyvä. Me pyydetään ihan aluksi teitä työmaan meille hattu. Hyvä. Seuraavaksi mä pyydän teitä hakemaan jotain koulussa kiellettyä. Mikä on koulussa kiellettyä? What's in the bag? Alright. Hakekaapas mulle tampooni. Mä pyydän teitä hakemaan mulle yhden avin. Se avi näkyy tässä videossa aika monesti. Voi. Olis tää nyt tasatelu? Antaa aplodit meille kotsajille. Hyvä, kiitos. Odotetaan vielä tunnelman valaistusta. Eli nyt kun ne, jotka saa tittelit tässä kaikkien edessä, niin niille esitetään sitten myös pari kysymystä, ettei te lähde karkuun. No niin. Eli ensimmäinen titteli meillä on jaossa vuoden takiaisille.
te keskimäärin annatte päivässä toisille? Ei olla laskettu. No mikä on saanut sut alun perin sluivaamaan? Onko sulla fiksu geenejä suvussa, kun sä oot noin älykäs? Ihan älyttömästi. Miten sä oot saanut noin hyvän puutin? Mistä sä saat inspiraatiossa tuohon sun tyyliis? Varmaan kun mä katson TV. Miltä se tuntuu, kun kaikki tytöt on ihastunut suhun, kun tossa videossa ei oikein selvinnyt vielä? Mahtavalta. Aivan mahtavaa. Ville, minkä takia sun pitää aina kommentoida toisten keskusteluihin? Mä oon aina oikeassa. No mitäs sitten, kun sä huomaat, että sä ootkin väärässä, mitä sä silloin teet? Jumala kori. Aina voi! Okei. No voit sä vähän pullistella noit sun lihaksia tälleen, niin kuin siinä musikaalissakin. Niin siinä selfieissa. Mä oikeastaan tiedä. Et tiedä. Onks joku hyvä taktiikka, miten niitä otetaan? Käden kulma tai mitä? Miten sä oot saanut nämä täyteläiset huulet? Kaaduin tuossa vanhojen jatkoilla. Eikö se ole silleen, että aina ei voi olla hyvä päivä? Ei voi olla todellakaan. Miltäs tuntuu? Ihan kivalta. Ihan hyvältä. No kuinka monella risteilyllä te nyt ootte oikein ollut yhteensä? 5. No niin, oot sä siis nyt oikeesti niinku hyvä vai huono kuski? No en mä ainakaan katokaat käynyt ympäri. Pidät sä itseäsi mielestäsi drama queenina? Eikö sä ollut siinä videossa alasti? En mä alasti missään vaiheessa. No mutta melkein ollut. Kiitos. Kiitoksia. Joskus rakastaa yksin ja vuonna niin katselin. Silloin jo ei kuvasin, mitä silakia uskooni koin. Tervetuloa maailma, teistä tulee ylioppilaita, onnistujia kädeitä, presidenttejä. Ja tänään voidaan hetki olla kuulikaita. Vauvaroisuuhainen olisi ammattilainen, jos se olisi kärkipäissään sekoillut menemään. Tulee ylioppilaita, onnistujia voittajia, Yes. Älä lähesty sun kameralla. Tässä on hiuvat kameralla.